Puuhan, suun ja suurisuun osayleiskaava, osallistumis- ja arviointisuunnitelman esittely 3.7.2023. Ennen varsinaiseen asiaan siirtymistä käydään läpi, mikä osayleiskaava oikein on. Kaavahierarkiassa on 4 tasoa, jossa ylempi taso aina ohjaa alempien tasojen suunnittelua. Ylimpänä hierarkiassa on valtakunnalliset alueiden käyttötavoitteet ja maakuntakaava, jotka sitten ohjaa yleiskaavoitusta. Yleiskaava on yleispiirteinen maankäytön suunnitelma, jonka tehtävänä on eri toimintojen sijoittamisen ohjaaminen ja yhteensovittaminen kunnan alueella. Ja näitä toimintoja ovat esimerkiksi asuminen, teollisuus, liikenne, maa- ja metsätalous ja niin edelleen. Yleiskaava sisältää aina kaavakartan merkintöineen ja määräyksineen sekä kaavaselostuksen. Ja tämä osa yleiskaava nyt sitten kattaa osan kunnan alueesta. Yleiskaava ohjaa sitten asemakaavoitusta, mutta se voidaan laatia myös suoraan rakentamista ohjaavana, jolloin rakennuslupa voidaan myöntää suoraan yleiskaavan perusteella. Osallistumis- ja arviointisuunnitelma, eli lyhyesti OAS, on lakisääteinen suunnitelma, joka laaditaan ja julkaistaan aina kaavaprosessin aloitusvaiheessa. Tämä Huuhansuon ja Suurisuon osayleiskaavan OAS asetetaan nyt nähtäville 3.7. alkaen, ja mielipiteet siitä voi toimittaa kirjallisena 1.9. mennessä. Osallistumis- ja arviointisuunnitelmassa kerrotaan, mitä ja miksi oikein ollaan tekemässä. Ei siinä kerrotaan muun muassa suunnittelualueen rajaus, kaavan tavoitteet, suunnittelun lähtökohdat, vaikutusten arvioinnin suunnitelma, osalliset, osallistumisen ja vuorovaikutuksen järjestäminen, kaavaprosessi ja sitten sieltä löytyy myös kaavanlaatijan yhteystiedot. Ja tässä esityksessä käydään nyt läpi tämä OASin sisällön pääkohdat. Osallistumis- ja arviointisuunnitelmaan voi tutustua sitten vielä tarkemmin kaavan verkkosivulla ja se on nähtävillä myös Lappeenrannan kaupungintalolla asiakaspalvelukeskus vinkissä. Ja tämä OAS pidetään nähtävillä koko kaavaprosessin ajan ja sitä päivitetään sitten tarpeen vaatiessa. Tässä kartalla näkyy nyt kaavan suunnittelualue. Tämä Huuhansuon ja Suurisuon osa yleiskaavan suunnittelualue sijaitsee tuon Lappeenrannan länsirajalla valtatie 6:n eteläpuolella. Tähän suunnittelualueeseen sisältyy muun muassa tuo Huuhansuon entinen turvetuotantoalue ja sen lisäksi sitten Suurisuo, Aitsaaren suo, Saunasuo, Tomperin suo. Niiden suoalueiden välissä sitten on tämmöisiä korkeampia mäkiä ja metsäisiä alueita, muun muassa tuo Tupavuoren kallioalue sijaitsee tällä suunnittelualueella. Suunnittelualueella sijaitsee sitten myös pari kyläaluetta, tuolla Törölä ja Pohjonen. Pohjoisen kylällä on voimassa tällä hetkellä Myllyläsipari Vilkijärvi osayleiskaava vuodelta 1992. Ja tämä kaava ei ole siis vielä oikeusvaikutteinen. Ja tällä alueella ei ole muita voimassa olevia kaavoja. Huuhansuon ja Suurisuon osayleiskaavan ympäröivillä alueilla on vireillä samanaikaisesti pienvesistöjen ja kylien osayleiskaava ja siitä erityisesti tämä Iitin ja Pulsan osa-alue sitten. Ja tämä kaava-alueen rajaus tarkentuu kaavatyön edetessä. Kaavan tavoitteena on mahdollistaa entisen turvetuotantoalueen uudiskäyttö, edistää uusiutuvan energian tuotantoa mahdollistamalla teollisen luokan aurinkovoimalan sijoittuminen tälle hankealueelle. Ja lisäksi tavoitteena on muun muassa maa- ja metsätalouden mahdollistaminen voimalla alueen ulkopuolelle jäävällä kaava-alueella sekä asutuksen ja luonto- ja virkistysarvojen huomiointi. Ja tämä osa-alueskaava laaditaan oikeusvaikutteisena ja rakentamista suoraan ohjaavana. Rakennusluvat voidaan siis myöntää suoraan tämän kaavan perusteella, eikä esimerkiksi suunnittelutarveratkaisuja tarvita ennen rakennusluvan hakemista. Sitten käydään vähän läpi, että miten hankealue, kaava-alue ja tämä lopullinen voimala-alue mahdollisesti eroaa toisistaan. Eli aurinkovoimalan hankealue sisältää ne kiinteistöt, joista maanomistajat ovat tehneet sopimukset
hanketoimijan kanssa. Ja Lappeenrannan kaupunki ei ole ostamassa tai lunastamassa maita hanketta varten. Osa yleiskaavan kaava-alue sitten sisältää sekä tämän aurinkovoimalan hankealueen että sen voimala-alueen ulkopuolelle jääviä alueita. Ja tämä kaava-alueen rajasto se tarkentuu kaavatyön edetessä. Ja tässä kaavassa tullaan määrittämään, mille alueelle voimala-alue lopulta voi sitten sijoittua. Ja tämän hankealueen lisäksi siihen voimala-alueen rajaukseen vaikuttaa muun muassa just asutus-, luonto- ja virkistysarvot siellä. Kaavan suunnittelun lähtökohdista sitten vähän. Eli tämä Huuhansuon ja Suurisuon osayleiskaavatue on käynnistetty aurinkovoimala-hanketoimijan aloitteesta. Ja se etenee sitten rinnakkain tämän voimala-hankkeen YVA eli ympäristövaikutusten arviointimenettelyn kanssa. Osayleiskaavan laatimista ohjaa muun muassa maakuntakaava ja kaupungin strategia. Ja kaavatyön tuoksi laaditaan sitten tämän kaavatyön aikana kattavat selvitykset suunnittelualueen nykytilasta. Tähän osayleiskaavaan, selvityksiin ja lupaprosessiin on myös saatu ympäristöministeriön myöntämä valtionavustus, ja se avustus on myönnetty vihreän siirtymän investointihankkeiden edistämiseksi. Etelä-Karjalan maakuntakaava ohjaa tämän osayleiskaavan suunnittelua. Maakuntakaavassa tähän osayleiskaavan alueella on merkitty muun muassa pääsähkölinjoja, pääkaasulinja, pohjavesialueen raja tuolla ihan pohjoisessa ja kehitettäviä raideyhteyksiä. Kaikki kulkee joko tämän alueen reunoilla tai sitten sen poikki tuossa. Osayleiskaavan tavoitteiden asettamista ja suunnittelua ohjaa myös Lappeenrannan kaupungin strategia 2037. Ja yksi tämän strategian päätavoitteista on hiilineutraali Lappeenranta vuoteen 2030 mennessä. Ja strategian tavoitteissa mainitaan myös muun muassa ilmastonmuutoksen hillitseminen ja siihen sopeutuminen, uusiutuvien luonnonvarojen kestävän käytön edistäminen sekä energia-alan liiketoiminnan ja vihreän sähköistymisen edistäminen. Osayleiskaavan valmistelussa arvioidaan kaavan toteuttamisen vaikutukset ja selvitetään mahdollisten haittojen lieventämismahdollisuuksia. Vaikutusten arvioinnissa selvitetään muun muassa osayleiskaavan toteuttamisen ekologiset vaikutukset, vaikutukset ilmaston ja energiaan, taloudelliset vaikutukset, liikenteelliset vaikutukset, vaikutukset yhdyskuntarakenteeseen, sosiaaliset vaikutukset, kulttuuriset vaikutukset. Ja lisäksi tarkastellaan, miten valtakunnalliset alueiden käyttötavoitteet toteutuu kaavassa. Vaikutusten arvioinnistakin kerrotaan vielä sitten tarkemmin siellä osallistumisen arviointisuunnitelmassa. Ja nämä vaikutusten arvioinnin tulokset esitellään sitten kaavaluonnoksen kanssa julkaistavassa kaavaselostuksessa. Kaavatyö etenee sitten vaiheittain. Tässä on kuvattu tämä kaavaprosessi vaiheineen. Eli nyt ollaan aloitusvaiheessa, jonka aikana on tähän mennessä kuulutettu jo kaavan vireille tulosta ja nyt julkaistu tämä osallistumis- ja arviointisuunnitelma. Seuraavaksi tehdään sitten selvityksiä suunnittelualueen nykytilasta, luonnostellaan kaavaa, arvioidaan kaavan vaikutuksia ja vertaillaan eri kaavaluonnosvaihtoehtojen vaikutuksia. Tässä vaiheessa suunnittelija voi vaikuttaa osallistumalla yleisötilaisuuksiin ja lähtötietokyselyyn ja kommentoimalla osallistumisen arviointisuunnitelmaa. Lisää näistä osallistumismahdollisuuksista vielä tässä esityksessä myöhemmin. Tavoitteena on, että syksyn aikana saataisiin sitten alustava kaavaluonnos osallisten kommentoitavaksi ja ensi talven aikana sitten varsinainen kaavaluonnos nähtäville. Kaavaluonnokseen sisältyy kaavakartta merkintöineen ja määräyksineen sekä kaavaselostus, jossa kerrotaan kattavasti, miten ja miksi tähän luonnokseen kaavaratkaisuun on päädytty. Kaavaluonnoksestakin pyydetään lausuntoja ja mielipiteitä, ja niiden perusteella sitten voidaan tehdä vielä muutoksia, minkä jälkeen korjattu versio esitellään kaavaehdotuksena. Tavoitteena on saada kaavaehdotus nähtäville ensi keväänä. Ja kaavaehdotus menee silloin sitten kaupunkikehityslautakunnan ja kaupunginhallituksen hyväksyttäväksi
ja osallisilla on myös mahdollisuus kommentoida sitä kirjallisella muistutuksella. Ja kaikissa näissä vaiheissa järjestetään myös yleisötilaisuuksia ja muuta osallistumista. Kaava pyritään saamaan valmiiksi ja kaupunginvaltuustoon hyväksyttäväksi sitten ensi kesään mennessä ihan viimeistään. Ja sen jälkeen kaavasta voi vielä toki valittaa sitten hallinto-oikeuteen. Kaavatyön ohella sitten tosiaan on tämä aurinkovoimalahankkeen yva-prosessi menossa. Ja siitä tehdään lakisääteinen ympäristövaikutusten arviointi. Tämä yva-prosessin toteutuksesta vastaa se aurinkovoimalan hanketoimija. Ja yva-prosessin tiedotuksesta ja osallisten kuulemisesta vastaa puolestaan Kaakkois-Suomen ELY-keskus. Aurinkovoimalahankkeen yva-menettely etenee samaan tahtiin kaavaprosessin rinnalla, ja niissä hyödynnetään myös muun muassa samoja selvityksiä sitten. Yva-ohjelma on nyt nähtävillä samaan aikaan kuin tämä kaavan osallistumis- ja arviointisuunnitelma. Ja sitten yva-selostus puolestaan on nähtävillä samaan aikaan kaavaluonnoksen kanssa. Yva-prosessin lopuksi sitten ELY-keskus antaa perustellun päätelmänsä hankkeen merkittävistä ympäristövaikutuksista, minkä jälkeen kaava vielä etenee sitten ehdotus- ja hyväksymisvaiheisiin. Ja lisätietoja tästä yva-menettelystä on saatavilla muun muassa sieltä ELY-keskuksen verkkosivuilta. Tässä vielä kootusti ajankohtaisia osallistumistapoja. Ei nyt aloitusvaiheessa osa-yleiskaavan osallisilla, eli suunnittelualueen maanomistajilla, asukkailla, loma-asukkailla, yrittäjillä ja kaikilla muilla aluetta käyttävillä on mahdollisuus osallistua kaavan valmisteluun monin tavoin. Aloitusvaiheen yleisötilaisuus järjestetään 17.8. kello 17 alkaen Vilkijärven kylätalolla osoitteessa Salmelantie 10, Lappeenranta. Siellä tilaisuudessa esitellään kaavan OASSI ja aurinkovoimalahankkeen yva-ohjelma. Ja osallistujilla on mahdollisuus esittää siellä myös kysymyksiä ja mielipiteitä näistä. Osallistuja voi myös vastaamalla lähtötietokyselyyn 1.9. mennessä. Ja siellä lähtötietokyselyssä voi kertoa kaavoittajille tietoja alueesta ja toiveita alueen kehittämisestä. Linkki kyselyyn löytyy kaavan verkkosivulta. Lisäksi nyt aloitusvaiheessa voi tutustua tähän osallistumis- ja arviointisuunnitelmaan kaavan verkkosivulla tai Lappeenrannan kaupungintalon asiakaspalvelukeskus Vinkissä ja jättää siitä mielipiteen kirjallisena 1.9. mennessä Lappeenrannan kaupunkikirjaamoon. Tuossa vielä nuo kirjaaman osoitetiedot näkyvissä. Meihin kaavoittajiin voi ottaa myös yhteyttä koko kaavaprosessin ajan, esimerkiksi sähköpostitse tai puhelimitse. Ja osallistumismahdollisuuksia järjestetään myös kaavan luonnoksen ja ehdotuksen ollessa nähtävillä, sekä siinä alustavaa kaavan luonnosta esitellään välissä. Kaavatyön etenemistä voi seurata helpoiten sieltä kaavan verkkosivulta. Ja tässä vielä meidän kaavoittajien yhteystiedot.